interventio. Työtä täällä ei näytä voitavan tehdä kuin elättämällä legio virkamiehiä ensin. Ja jotka sitten sekaantuvat vielä työni tekoonkin. Vuoden saaliini tällä pyyntikaudella, jossa käytin täkyinä maamme tuhatvuotista historiaa, tuotti minulle valtavan työmäärän lisäksi näkemyksen pallomme tapahtumiin ja niiden seurauksena ympäristömme tilaan. Sooloiluni aiheutti epävarmuutta ja pelkoa näköalattomissa kanssaihmisissäni. Minun tarkoitukseni on taiteellani avartaa ihmistä trendeistä huolimatta ja niiden pinnallisuudesta välittämättä. Ympäristöni kuitenkin keskittyi näkemään minun toimistani mahdollisimman paljon kielteisyyttä, mitä yksilökeskeisyydessä aina on. Kanssaihmisteni pikkuvirheiden etsinnän kaltaiset toilailut hämmästyttivät aluksi. Saamani palaute osoitti mielestäni selvästi lajimme kyvyn selvitä kohtuullisen hyvin vaikeistakin teknisistä ongelmista. Olen siinä jopa hyviä. Ymmärryksen asetan kyllä kyseenalaiseksi ja hyvän tahdon. Manipuloimme hyvä-käsitteen ja pyrimme sitten siihen ja se onnistuu. Mutta se perushyvä, jota meillä jo on, sivuutetaan ja osittain tuhotaankin. Se on elämä itse. Ei taidetta tee miljoonat tavalliset ihmiset, koska tavallista ihmistä ei yksinkertaisesti ole. Ei ymmärryskään ole kaupasta ostettavissa. Sekin täytyy tehdä itse. Ja geneettisestä perimästä huolimatta. Ei geneettistä perimääkään saa manipuloida. Se muuttuu itse. Hyötynäkökohdat paljastaa aika. Sekin muuttuu. Minun dokumentti on 2000-luvun alku, joka on yhtä hyvä lähtökohta historian kirjoitukselle kuin mikä muu aika hyvänsä. Kadun ja metsän tasalla ollaan tai maanpinnalla. Sisältölukutaitoa opetellaan omien arkisten askareiden lisäksi. Tyytykää vähempään, tehkää enemmän. Rakkautta. 25.10.09. www.euroauto2000 yhteenkirjoitettuna.fi www.kalevikaario yhteenkirjoitettuna.fi plus 358 400 317 665. Kalevi Kääriö. Sulje ikkuna.